No niin, että tänään syötä sitten vähän mämmiä. Tässä pakkotuostolla oli Epic Meali vippien paikassa. Niin 3 vuotta sitten yksi kaveri syönyt mämmiä. Ja 10 mämmiä, 700 grammaa. Niin nopeasti kuin pystyy. Ei saa laittaa sekaan maitoa ja mitään. Ei juoda vettä. Vaan se vedetään ihan niin kuin paljaltaa. Ilman mitään herkkuja. Tällaista. Niin ottaa tää eka ihan aikaa vastaan, ottaa aika tosta. Ja sen jälkeen sitten, jos tuntuu hyvältä, niin jatketaan vielä mämmien syöntiä. Tuolta löytyy monta purnukkaa, 700 grammaa. Että katsotaan, mitä uppoo. Tää on viimeinen kulaus vettä. Mämmiä. Noniin, sitten eli pistää hyrräämään nyt. Ja se on tyhjä. Minä aikaa. Minuutti 47. Sillä päästiin kyllä nauttimaankin, että mun mielestä tää on hyvä. Ei tää paha. Ruvetaan syömään lisää. Kaksi alla ja 2 meni ihan raakana. Otetaan tän kolmanteen pikkasen maitoa, maistetaan mitä siltä maistuu. On niin makea vaikka itelle. Että
kolmas. Nyt täytyy sanoa, että nyt alkaa maistua niin pahalle, että enempää ei pysty. Näin uppos kivasti ja eihän näin vatsaa täytä mitenkään, mutta maku alkaa olla niin hirveä. Tällä kun me katsotaan ensi viikolla jotain uutta ja meilläkään mämmi siihen ei liity kyllä millään tavalla. Jotahan muuta. Isoa ruokaa sitten. Yes.